Kansakunnan kaapin päällä on aina riittänyt väkeä. Mutta kun kansakunta on kaivannut läheisyyttä ja toinen toisiaan, ei sydämen keinuttajia ole löytynyt kovinkaan monia. Toivo Kärki on sävelillään varmasti yhdistänyt useamman suomalaisen naisen ja miehen kuin kukaan muu. Jotenkin se sopii häneen luontevasti, sillä syntyihän tämä suomalaisen kevyen musiikin ikoni papin pojaksi, vaikka hänen vihkivedekseen tulivatkin tangot, valssit ja jenkat. Vaikka Toivo Kärjen musiikki kuuluukin suomalaisuuden selkäytimeen, hänessä eli aina jatsin syke. Se oli hänen syvä rakkautensa. Minä vaan sovelsin sitä vaan siellä syvärillä ollessani omalla tavalla, niin se antoi nimenomaan tämä nelisoitu käsitys ja tuollainen Big Band-ajattelu, niin minä sovelsin sen vaan kaiken maailman kotimaisiin iskelmiin, mitä mä silloin sota-aikana sen jälkeen tein. Se on vaikea ruveta erittelemään, mutta kyllä se tuotannossa kyllä kuuluu, että kyllä siellä jotakin muutakin on vaikutteita kuin vaan tämä niin sanottu suomalaiskansallinen tai slaavilainen vaikutus, mikä yleensä suomalaisen iskimään on kaikkein eniten vaikuttanut. Se on tämä yksittäin maantieteellinen sijoitus Venäjän nähden, niin se on vaikuttanut paljon enemmän kuin esimerkiksi tämä lännen Ruotsista tai etelästä tulevat virtaukset. Niin kyllä tämä slaavilaiset virtaukset on kaikki eniten vaikuttanut suomalaisen iskemään. Yleisellä tasolla Toivo Kärkeä on pidetty suomalaisen tangon isänä. Ja pitäähän se tietysti paikkansakin, sillä hänen laajasta tuotannostaan hyvin suuri osa on ollut tangoja. Ja syy siihen, että niin on ollut täysin sattuman sanelemaa. Sodan jälkeen suuri osa näistä kappaleista, mitkä vieläkin jäivät elämään minun sävelyksestä, että oli tangoja, niin se oli yksitään sattumaa. Sattumaa, jos mä olisin Amerikassa syntynyt ja siellä elänyt, niin todennäköisesti mä en olisi säveltänyt yhtään tangoa. Ne olisi ollut niin sanottuja slovareita tai jotakin muuta tyyppiä. Ne oli sattumalta tangoja vaan. Ja soveltuvat tangon rytmiin ja silloinhan, jos ajatellaan tangoa yleensä, niin ennen toista maailmansotaa, niin tangohan oli vain yksi laji Suomessa iskemeen joukossa. Ei se ollut mitenkään erikoisesti harrastettu. Mun mielestä Jorma Armstrongkin ei kovin paljon tangoja säveltänyt ennen toista maailmansotaa ollenkaan. Niitä oli aika vähän. Mutta jostain syystä sitä sodan jälkeen, niin siksi on surunut, että Liljan kukat ja Tule hiljaa, niin nämä kun ne ilmestyy levyllä ja kansat ilmestyy piti, että jaha, nehän on hyviä kappaleita, niin en mä usko, että ne kukaan oikeastaan siihen kiinnitti huomiota varsinaista, että ne oli tangoja. Koska tangon varsinainen menestyskausi, sehän oli 1960-luvun alussa, jolloin tämä kitarapop tuli ulkomaalta, ja silloin taas oli tango oli taas se vastapooli, että silloinhan noin vuonna 1963-1967 silloinhan tango oli vahvimmillaan Suomessa, mitä se on koskaan ennen ollut ja mitä se on koskaan sen jälkeen ollut. Sota meidät rakensi ovat Toivo Kärki ja Tapio Rautavaara yhdessä todenneet. Sodan ankeissa olosuhteissa syntyivät monet kuolemattomat Toivo Kärjen sävelmät, On elonretki näin, Siksi oon mä suruinen ja esimerkiksi myös Liljan kukka. Toivo Kärki tapasikin sanoa, että aina silloin kun veli venäläinen ei pitänyt vihaa, minä kirjoittelin nuotteja. Sitten taas ammuttiin tykillä välillä ja taas kirjoitettiin nuotteja. Niin tuli sitten vähän vaihtelua siihenkin hommaan. Rintamalla ollessaan Toivo Kärki kiinnitti rintamamiesten runoantologiaa lukiessaan huomiota Reino Helismaan nimiseen kirjoittajaan. Ja tällä havainnolla oli sitten melko kauaskantoiset seuraukset. Samalla hän tutustui nimittäin pitkäaikaiseen yhteistyökumppaniin, joka on tekstittänyt noin puolet hänen 1500 sävelmästä, jotka on levytetty. Työtä tehtiin vuorotta, niin yhteisessä työpaikassa Musiikki Fatserilla kuin myös Toivo Kärjen kotona. Minkälaiselta tuo yhteistyö sitten vaikutti lapsen silmin nähtynä? Siitä kertoo seuraavassa Toivo Kärjen vanhin poika, Pekka Kärki. Kyllähän he tekivät yhdessä töitä hyvin paljon meillä kotona. Ja se oli melkein niin, että nyt Repe tuli aamulla ja poltti pillitupakkaa ja isä poltti hirveästi. Ja ne sulkeutui sinne isän työhuoneeseen ja äiti oli kiukkunen, kun kaikki paikat oli täynnä savua ja sinne ei saanut mennä. Ne teki siellä koko päivän töitä ja sitten isän kanssa juteltiin illalla
joskus siitä hän kertoi, miten paljon taas oli syntynyt, niin ne työskenteli hirmuisen nopeasti ja selvästi niillä synkkasi yhteen kyllä se työskentelytapa hyvin. Mutta siinähän tuli paljon sitten roskaa ohessa, mutta myös ne hyvät kappaleet, ne on tehty tämmöisessä samanlaisessa luomisen ei voi sanoa tuskassa, vaan luomisen ilossa pikemminkin, että hyvä idea, ja tästä mennään. Repe kirjoitti nopeasti tekstiä ja isä sitten sävelsi sen, ja joskus ne sitten kävi koittamassa pianon ääressä, miltä se kuulostaa. Repe narisevalla äänellä lauloi ja isä säästi. Ja se oli Repe, hän oli hyvin mainio, semmoinen humoristinen tyyppi, kuivaa huumoria, joka ei nyt aina naurattanutkaan niin, mutta ne selvästi kyllä piti toisistaan Toivo Kärki ja Reino Hellismaa. Sota-ajan ankarat kokemukset olivat kuitenkin takana ja ne eivät varmastikaan voineet olla vaikuttamatta herkkiin taiteilijasieluihin, niin Repe Hellismaahan kuin sinun isäsi Toivo Kärkeen. Hän katsoi tavallaan ihmisinä kärsineensä huomattavasti siitä että hänen niin kuin sen sukupolven miesten elämästä muutoinkin vietiin ikävuodet noin 24-30 vietiin sitten aivan tarpeettomaan sotimiseen, sinänsä tietysti tarpeelliseen sotimiseen, koska hän sitten taas katsoi, että se oli välttämättömyys, joka piti tehdä, koska se oli isänmaallinen velvollisuus ja eihän siitä sinänsä pahaa koskaan puhunut, mutta se on aivan selvä, että tämän kaltaiset seikat on vaikuttanut paljon Toivo Kärjen elämään. Just kun ajattelee, miten hänellä oli siis se niin kuin vähän päältä 20 ikävuoden vaihe silloin, jolloin varsinkin muusikot muutoinkin rakentaa elämäänsä ja uraansa ja ammattitaitoa ja muuta, niin hän joutui sitten ensin asepalvelukseen aika myöhään. Myöhäisellä iällä, tai 21-22-vuotiaana, ja sitten 5 vuodeksi sotahommiin sen jälkeen. Ja siitä jäi kyllä aikamoinen trauma, josta hän ei päässyt koko elämässään eroon. Hän jatkuvasti niin kuin eli uudestaan sitä sotaa, määrättömästi sotakirjoja luki ja luki niitä alleviivaten. Ne on kirjat täynnä punaisia alleviivauksia ja huutomerkkejä, kysymysmerkkejä, kommentteja ja herroja. Hän inhosi aika tavallaan suuria sotaherroja ja ne teki osaksi vääriä ratkaisuja ja aina korosti sitä, mikä niin kuin tavallisen sotilaan Vänrikin näkökulmasta tilanne oli. Ja siitä jäi hänelle kyllä semmoinen jossain määrin tämmöinen kaksijakoinen, tämmöinen pirstoutunut maailmankuva. Toisaalta inhos väkivaltaa, jota sota edustaa, mutta toisaalta hän sitten katsoi, että se on välttämätöntä tietyissä tilanteissa. Ja mä luulen, että tämä hänen urallaan sitten myöhemminkin ilmenee samankaltaiset piirteet. Ennen muuta tämä on tietysti ollut ihan noin henkilökohtaisella tasolla, että siinä niin kuin uran kehityksen kannalta parhaat vuodet meni hukkaan. Ja se, että ne oli parhaita vuosia, sen osoittaa myös se, että hän sitten pystyi siellä syvärillä ja missä hän asemassa vaiheessa oli kyllä, niin pystyi tekemään itse asiassa kaikkein parhaan tuotantonsa. Ja onni oli, että hänellä oli silloin sitten hyviä kontakteja siviilimaailmaan, muutamia hyviä sanottajia, Kerttu Mustonen tietysti ennen muuta. Ja se on aika ihmeellistä, että toisaalta tähän niin sotaa käyvän miehen maailmaan mahtui tämmöinen haikeus ja kaiho ja romantiikka. Ja se osoitti kaipuuta tietysti tänne niin siviilioloihin, nuoren vaimon ja kahden lapsen perheeseen. Traagistahan se on ollut kelle hyvänsä. Sotien jälkeen Toivo Kärjellä alkoi sitten varsinainen orkesterikiertuekausi. Ensin hän soitti Erkki Ahon ja sitten myöhemmin Ossi Aallon orkestereissa. Ja nämä orkesterikiertueet olivat pitkiä, nimittäin tien päällä oltiin jopa 250 päivää vuodessa.
ja eri paikkakunnilta ympäri Suomea sitten kiirehdittiin Helsinkiin levytyspuuhiin, joita niitäkin alkoi olla jo melko paljon. Seuraavassa Ossi Runne muistelee näitä kiertueaikaisia kokemuksia. Vuonna 1945, kun Ossi Aallon tai ensin Erkki Ahon orkesteri perustettiin, Toivo Kärki oli siinä pianistina ja myöskin sovittajana. Ja sitten minä siihen noin 17-vuotiaana, minut siihen myöskin palkattiin. Ja näin ollen soitimen jonkun aikaa, ehkä vuoden pari tässä orkesterissa, ja Toivo Kärki toimi siinä pianistina ja myöskin sovittajana. Mutta verrattain pian hän siinä luopui tästä ja ryhtyi sitten omatoimisesti keräämään omia yhtiöitä ja tekemään niillä kiertoita. Ja seuraavan kerran olimme hänen kanssaan yhteistoiminnassa vuonna 1949-50, jolloin Toivo Kärjellä oli näitä maaseutua kiertueita. Ja yhden vuoden ajan olin tässä tällaisena pienyhtiönä mukana. Ja sen jälkeen Toivo Kärki siirtyi sitten levytuotannon palvelukseen Musiikkifatserille. Ja jälleen sen jälkeen meidän tiet kohtasivat tietysti levysoittojen merkeissä ja myöskin osittain filmisoittojen merkeissä. Mutta sitten vuonna 1956, kun tulin ulkomailta, olin ollut siellä joitakin aikoja, niin sen jälkeen menin sitten Musiikkifatserille levytuotannon palvelukseen, ja siellä meidän työtoveruuttamme kesti peräti 7-8 vuotta, kunnes menin sitten Yleisradion palvelukseen vuonna 1966. Kerroppas jotain mukavia sattumia sieltä maaseutukiertueelta. Voi voi, kyllähän niitä tietysti kaikenlaista tapahtumaa oli, olot siihen aikaan olivat tietysti aika onnettomat, kun kaikkia näitä seuroja ja työväen ja vanhoja suoskuntataloja kierrettiin. Ja sattui joskus sillä tavalla, että oli paikka, jossa ei ollut edes sähköjä. Ja muistan kerrankin tämmöisen Topin kiertojen kanssa, kun siinä oli esiintymislavan yläpuolella vaan tällainen joku Petromax-lyhty, joka pumpattiin välillä kaasua. Ja kesken ohjelman tuli aina välillä vahtimestari pumppaamaan sitä liekkiä vähän kirkkaammaksi, ja häipyi omalle tielelle, ohjelma jatkui vaan. Ja lukemattomia tietysti muita. Topi Kärjellä ja Henri Tiilillä oli usein tällainen yhteinen kahviporukka, kun tultiin esiintymispaikalta johonkin hotelliin tai matkustajakotiin, niin siihen aikaan oli vielä hyvin primitiiviset nämä laitteet. Heillä oli varmistuksena aina kahvin keittovehkeet, niin oli semmoinen amerikkalaisesta yliövävarastosta ostettu spriipurkki ja sen kehys, ja sen päällä sitten aina nämä iltakahvit keitettiin. Niin kyseessähän oli ohjelmalliset iltamat, noin laajassa mielessä, joiden päätteeksi aina sitten oli tunti tanssia ja ensin muuta ohjelmaa, jossa te esinnyitte. Entä sitten se musiikki? Se taisi olla laidasta laitaan, jatsiakaan unohtamatta. Sanan jälkeen tietysti nuotiston saaminen oli ensin aika vaikeaa, koska amerikkalaisia sovituksia ei tarvittu saada. Topi myöskin niitä kyllä kirjoitteli. Ja ehkä tässä on aika hauska sanoa se, että Topi Kärki toimi myöskin Ossi Aallon orkesterissa laulusolistina. Muistan aivan elävästi, kun hän lauloi muun muassa sellaista vanhaa evergreenia kuin Blue and Sentimental, joka jäi niin kuin kovasti mieleen hänen tulkitsemaan. Hänellä oli tommoinen aika, hän oli musikaalinen mies, että kyllä, ja hän muutenkin piti laulusta. Meillä oli tarkoitus esimerkiksi kiertueelle rakentaa tällainen laulukvartetti, mutta meitähän oli itse asiassa kuin 6 mukana siinä, mutta osoittautui, että se oli vähän ylivoimainen, koska oli niin kovin epätasasta tämä meidän joukkomme siinä, että siitä ei saanut oikeastaan kunnollista laulukvartettia aikaa. Ja noiden kiertueiden jälkeen teidän yhteistyönnehän sitten jatkui monessa muodossa, koska levytyksiä tehtiin jo melko tiiviiseen tahtiin. Koko 50-60-luvun se oli kyllä sangenkin tiivistä johtuen siitä, että silloin tehtiin paljon äänilevyjä. Silloin soitettiin paljon filmimusiikkia, ja sitten oli vielä aika hauska sattuma juuri tuossa 60-luvun alkupuolella, jolloin oli semmoinen trumpettibuumi menossa, että trumpettia lykättiin vähän joka paikkaan, ja niitä oli sitten laulusolistien obligaattosooloina ja tietysti omia soolojakin, ja eräs Toivo Kärjen sävellyksistä jäi hyvin hauskasti mieleen. Samanaikaisesti, kun oli tietysti trumpettibuumi, niin tämmöistä mustalaisromantiikkaa kanssa harrastettiin. Se tuli ja niihin aikoihin muotia. Kuinka ollakaan sitten johonkin filmisävelmään nämä molemmat asiat yhdistettiin niin, että eräskin minun soolokappale on nimeltään Mustalaistrumpetti laulaa elokuvasta Pekka ja Pätkä Neekereinen.
Jatsin tahdin takasi sotien jälkeen niin paikkakunnalla jos toisellakin Ossi Aallon orkesteri, pianistina Toivo Kärki. Ja täällä Helsingissä orkesterin kantapaikkoja olivat muun muassa Työväentalo ja Ostrobotnia, joissa tapasi käydä Paavo Einiö, tuolloin jo jatsmusiikin vankkumaton ihailija. Ja myöhempinä aikoina hän oli myöskin sitten Toivo Kärjen työtoveri. Topi Kärjen mä tapasin ensimmäisen kerran, se oli jatkosodan jälkeen, kun ja jatstouhuissa, kun Viikstetimossen ja Harri Orvomaan kanssa perustettiin semmoinen jatskerho kuin Swing 45, josta sitten tuli Jive Club, ja Topihan oli tämmöinen jatshullu ihminen. Ja sitten me hengattiin paljon bändien kanssa ja käytiin kuuntelemassa muun muassa Ossi Aallon Big Bandia Työväentalolla ja Ostrobotnialla ja joskus tuolla maaseudullakin. Ossi Aalto oli silloin meidän ehkä johtava ja paras big bandi, ja siinä Topi soitti pianoa monta vuotta. Ja luultavasti tykkäsi kauheasti tästä soittamisesta, ja sillä lailla me sitten niin kuin tutustuttiin Topiin, ja hän kävi meidän swing-konserteissa ja kaikissa muissa tommosissa. Et siihen aikaan mä en ollut vielä levytystouhussa mukana, eikä hänkään oikeastaan kai ollut millään lailla missään levyyhtiössä vielä, vaan sävelsi siinä työnsä ohessa, ja aikanaan hän sitten, kun perhe tarvitsi rahaa, niin hän lopetti nämä vähän vähemmän niin kuin rahaa maksavat jatstouhut ja siitä sitten niin kuin iskelmäalalle ja oman iskelmäbändinsä johtajaksi. Ja kyllä hänellä oli kovin tiukka tuntuma tähän jatsiin koko ajan ikään kuin harrastuksena. Mä muistan sen verran, että kerran Mossen kanssa ollaan istuttu hänen kotonaankin. Silloin hän asui Munkkiniemen puistotiellä ihan siinä alkupäässä. Ja siellä me sitten kuunneltiin, me vietiin Mossen kanssa vähän omia näitä savikiekkoja ja hänellä oli näitä omia ja soiteltiin. Ja sitten Topi toimi myöskin tuomarina hirveän paljon meidän jatskerhon järjestämissä orkesterikilpailussa. Että aina kun tarvittiin tuomaria, niin Topi oli yksi tuomareista. Tämä hänen tavallaan tämä rakkaus jatsiin niin säilyi kautta aikojen semmoisen hauskan, sanotaan sitä anekdootiksi tai miksikä niin Topi oli, en tiedä oliko hän vähän huono tanssimaan niin kuin muusikot yleensäkin, mutta, tai sitten hän ei kauhean mielellään tanssinut, ja kerran eräässä meidän firman juhlissa sitten niin oli otettu vähän kupposia ja muuta, ja siellä oli sitten niin kuin äänilevymusiikkia, ei ollut elävää bändiä, mutta siitä on jo aikaa, koska silloin ei ollut vielä edes diskomusiikkia. Ja sitten joku pani jonkun big band-levyn päälle, oli se sitten Count Basie tai Benny Goodman tai joku muu, niin Topi nousi sitten ylös tuolistaan ja meni ja pokkasi sitten jollekin firman daamille ja tanssitti pari Count Basiea ja vei takaisin tuolille ja sanoi, kiitoksia oikein paljon, tässä riitti taas tanssiminen moneksi vuodeksi. Hän ei tanssinut mitään muuta kuin tämmöistä big band-musiikkia, ei tangoa eikä tuommoista. Vuonna 1955 Toivo Kärki oli siirtynyt vertauskuvallisesti kirjoituspöydän taakse. Tuolloin nimittäin hänestä tuli Musiikki Fazerin kotimaisen tuotannon päällikkö. Tämä työ teki hänestä liki 30 vuodeksi Suomen viihdemusiikkituotannon vaikutusvaltaisimman mestarismiehen. Varsinaiselle eläkkeelle hän ei muuten siirtynyt koskaan. Minkälaista oli sitten työskennellä yhdessä jämptin, tinkimättömän ja vaativan, mutta samalla hyvin herkän taiteilijan kanssa? Minkälainen Toivo Kärki oli esimiehenä? Tästä seuraavassa säveltäjä kapellimestari Rauno Lehtinen. Topi Kärki oli hyvin tarkka siitä, mitä hänen levytyksissään esitetään. Siinä mielessä olen kyllä aika suuri ihailija Toivo Kärjelle, että hän tarkisti koko ajan, mitä julkaistaan. Hän oli erittäin vaativa. Kun neuvoteltiin aamulla, täytyy olla minuutilleen paikalla. Hän otti A4:n käteensä ja kynän ja kirjoitti ylös kaikki, mistä keskusteltiin. En tiedä, kuuluuko se monien muiden käytäntöön, mutta kyllä hän oli hyvin tunneihminen myöskin. Hänellä oli sydän. Moni ajattelee, että Toivo Kärki on päässyt läpi vaan sillä, että hän hallitsi Fazerin tuotantoa aikanaan, mutta ei pidä paikkaansa. Tämä on muuten Topin sanota. Heti kun hän sanoo toista mieltä, ei pidä paikkaansa. Toivo Kärki oli kuningas, jonka
kaikki tavoitteet tähtäsivät siihen, että tehdyt levytykset eivät ole jäähyväisensiesityksiä, vaan joku haluaa niitä kuulla myöhemminkin. Ja 60-luvulla suomalaista kevyttä musiikkia tuotettiin lähes joka päivä aamusta iltaan. Toivo Kärjen lukuisten tangosävelysten vuoksi musiikki Fazeria alettiin kutsua ironisesti tangotehtaaksi. Mutta oliko se sitä? Kysymykseen vastaa tuolloin tuotannonvalvojana toiminut Jaakko Bori. Siellä tehtiin kaikenlaista. Silloinhan tehtiin aina 78 kierroksen levyjä ja silloinhan siinä toisella puolella oli tavasti, ykköspuolella oli joku kansainvälinen hitti suomalaisena versiona. Ja toisella puolella sitten oli kotimainen, tavallisesti Kärjäsenä tämä kappale, eikä ne aina tangoja olleet. Se tangotehdas kyllä sitten tuli myöhemmin. Silloin kyllä siis, nimenomaan silloin kun minä näitä johdin näitä levityksiä, niin sitten tangoa sitten se tango kone lähti käyntiin 9 aamulla ja sitä tehtiin sitten siis taustapäivänä, jolloin tehtiin pelkkiä taustoja. Tämä oli kyllä aika hassua. Se oli todella, sitä kyllä se tangotehdas oli, mutta kyllä kaikki oli, monet niistä oli hyviä tangoja. Kärki itse soitti harmonikkaa näissä levityksissä, kunnes eräänä päivänä se oli tyypillistä hänen luonteelle, hän löi sen harmonikan lattia ja sanoi, että nyt hän ei soita enää koskaan levityksessä harmonikkaa, vaan se hän soittaa kuin toinen. Ja hän kyllästyi siihen soittamiseen, sitten hän vaan johti tai kuunteli. Kyllähän se meni omalla painollaan, siellä oli joku Matti Viljanen tai joku muu hyvä taitovainio. Minkälaista teidän yhteistyönne muuten oli? Kyllä se hyvää oli ja hyvin läheistä ja luottamuksellista. Kärki uskoisi meidän käsimme loppujen lopuksi koko touhun. Ja kyllä se meni hyvin. Se meni oikeastaan meni vähän paremmin, jos hän olisi itse sen hoitanut. Hän toimi kauko-ohjauksella tausta semmoisena guruna, jonka määräyksiä tai tahtoa me olimme oikeastaan tyytyneet. Sen harmonikan lattiaan lyömisen jälkeen hän sitten siirsi itsensä myöskin toimistoa tuolille, eikä hän tullut studioon, muuta kuin jossakin harvoissa tapauksessa. Että muut saivat hoitaa nämä tehtävät, ja heihin Kärki luotti, ja minäkin sain sen kunnian, että minulla oli esimerkiksi oikeus poistaa partituurista tai kohtia, jos ne oli vaikeat soittaa, niin kuin hän usein kirjoitti niin paljon, varsinkin myöhempinä aikoina, niin paljon ääniä, että niitä ei yksinkertaisesti, niitä ei mahtunut siihen nauhaan, vaan piti ottaa esimerkiksi joku osa tai joku kaksinus pois. Ja hän antoi minun näitä tehdä. Iskelmäartistit löytyivät yleensä koelaulutilaisuuksista, joita järjestettiin tuhkatiheään niin Helsingissä kuin myös muualla Suomessa. Toivo Kärjen isällisessä huomassa näistä vaatimattomista laulajakyvyistä kasvoi sitten varteenotettavia levylaulajia. Eräs 50-luvun laulajalöydöistä oli Eila Pienimäki, jonka levyttämä Toivo Kärjen säveltämä Vanhan veräjän luona on esimerkiksi vankkumaton iskelmäklassikko. Tapasin ensimmäistä kertaa hänet tuolla Vaasassa. Oli maakunnalliset iskelmälaulukilpailut. Ja minä olin joku, mitähän minä olisin ollut, 16-vuotias silloin. Ja minä en halunnut mihinkään kilpailuihin, mutta meillä oli naapurissa semmoinen yksi taiteilija nainen, joka soitti kannelta ja sävelsi ja teki näytelmiä ja maalasi. Ja semmoinen todella 100-prosenttinen taiteilija sanoi, että hän on kuullut minun laulavan ja sinä lähdet niihin kilpailuihin. Ja katsotaan, miten semmoisella käy, että jos ei mitään muuta, niin saat sinä ainakin hyviä ohjeita. Niin hän maksoi matkat ja hotellit ja mentiin Vaasaan. Ja sisko teki mulle aivan ihanan sinisen puvun sinne. Ja kun tuli tuo, kun siinä oli niin kuin karsintatilaisuus ennen tätä kilpailua. Ja kun minä näin sitten Toivo Kärjen, niin minä pelästyin niin hirveästi. Ja yhä enemmän kuin hän rupesi puhumaan, olin tottunut eteläpohjanmaalaiseen hyvin rauhalliseen puhetyyliin, hitaaseen. Ja tämä puhuu kuin konekivääriä, hyvin terävä älystä ja sillä tavalla niin kuin
odottaen kaikilta muilta samanlaista niin kuin käytöstä ja puhetapaa. No näin siinä sitten kävi, että enhän minä päässyt edes loppukilpailuun. En pystynyt laulamaan ollenkaan. Mä pelkäsin ihan kauheasti ja sitten mä olin tietysti hirveän pahoillani, että tämä ystävä oli menettänyt sitten rahaa minun takiaan. Ja minä sanoin, että nyt nopeasti pois täältä. Ja hän sanoi, että ei mitään, että nyt mennään Kärjen luokse vielä. Ja kysytään, että mitä pitäisi tehdä. No en minä mitään uskaltanut kysyä, se oli tämä rouva, joka kyseli. Ja Kärki sanoi, että ei, tämä tyttö mitään muuta tarvitse kuin itseluottamusta, että lahjoja kyllä on, hyvä rytmitaju ja puhdas ääni, että ei mitään muuta kuin laulaa ja laulaa, niin kyllä sitä onnistuu. Ja siinä meni semmoinen puolisentoista vuotta, kun minä otin sitten osaa seuraaviin kilpailuihin Vaasassa, Lapualla ja Seinäjoella, joka oli myöskin Toivo Kärjen näitä uusien äänien etsintäkilpailuja. Minä voitin ne kaikki ja sain myöskin yleisen suosikkipalkinnot, mutta se johtui, no mistä se nyt sitten johtuneekin, mutta että minulla oli esiintymisvarmuutta sen vuoksi, että mä olin vanhimman veljeni orkesterissa ollut solistina koko tämän ajan. Niin tämä tämmöinen ujous ja pelko ja arkuus oli sitten jo häipynyt aika tavalla, että se pelko myöskin Toivo Kärkeä kohtaan niin oli hiukan laantunut sen pienen mini-itsevarmuuden avulla, minkä mä olin saanut. Mutta hirveästi mä häntä kunnioitin ja kunnioitan yhä edelleenkin ikuisesti. Ensimmäinen levysinkku oli Itke en lemmen tähden. Vuonna 1958 syystalvella muistaakseni. Ja sitten seuraava oli tämä Veräjä. Vanhan Veräjän luona. Ja millä tavalla kun tämä syntyi, siinä ei ole sen kummempia syntyhistorioita kuin, että minä sain nuotit ja sanat. Ja minun veljeni Hanuristi sitten opetti minulle tämän melodian. Ja niin minä tulin sitten Helsingin kulttuuritalolle äänittämään tämän kappaleen ja toisen, mikä sitten olikin sen toisella puolella, en edes muista enää. Ja tämä juhlasalin estraadilla sitten tehtiin tämä levytys. Minä en tiedä, mitä Toivo Kärki itse ajatteli tästä kappaleesta, mutta minä kapinoin hiljaa mielessäni sitä vastaan sen vuoksi, että olin itse myöhäisteini-ikäinen. Kuitenkin laulussa puhutaan nuoruudesta, joka oli kaukana takana päin. Muistelen sitä, että kuinka ihana se huuma oli. Ja siitä ihmeekseni tuli sitten ihan muutaman kuukauden sisällä ihan ykköshitti. Ja se oli valtavan kauan noissa listoissa mukana. Ja kun minä kysyin Toivo Kärjeltä kerran, että mitä varten minun täytyy aina laulaa näitä, ettenkö mä koskaan saisi kokeilla semmoista, mikä on ulkomailla jo hitti, mikä suomennetaan ja on varmasti täällä hitti. Niin hän sanoi, että kuule Eila, että ole sinä vaan tyytyväinen siitä, että sä olet mun A-mappini tyttö. Että nämä tämmöiset tähdenlennot, niin ne menee kuin raketit ylös ja tippuu kuin kivi alas. Niitä ei muisteta enää pari vuoden kuluttua ollenkaan, mutta nämä kappaleet jäävät. Ja näinhän se oli. Tämä vanha Veräjä, kun mä lähdin sitten maailmalle, niin toivotti minut uudelleen tervetulleeksi kotimaahan. Että se oli se laulu, joka minun käsittääkseni piti minut niin kuin iskelmämusiikin ystävien mielessä. Ja Veräjän luokse on kietoutunut aika paljon muistoja, että sen vuoksihan laulut pysyy elävinä ja tuoreina ja ihmisten suosiossa, kun niihin sisältyy joku tunne tapahtuma, joka on miellyttävä, niin sitten sitä haluaa aina kuunnella. Että se oli, Toivo oli oikeassa ja minä olin väärässä, mutta että tänä päivänä on hyvin helppo laulaa sitä laulua, koska nyt se istuu. Toivo Kärki loi oman, voidaan sanoa, kärkikulttuurinsa juuri 50-luvulla.
Sävelmiä syntyi ja niitä levytettiin. Osittain jallittaakseen radioherroja, jotka kummastelivat kärkitehtaan tuotantoa, hän alkoi myös käyttää lukuisia salanimiä, muun muassa Kari Aava, Pedro de Punta, Westone, Karstein, Antonio Brave ja niin edelleen. Itseään kulttuuri-ihmisiksi luokittelevat henkilöt kuitenkin vähättelivät hänen lahjakkuuttaan ja laajaa tuotantoaan ja olivat valmiita asettamaan hänet jonkun rillumarei-otsikon alle. 50-lukuhan oli hyvin armotonta ja tämä kahtiajako kulttuurin ja viihteen välillä oli syvä juopa, joka sitten kyllä vuosien varrella kapeni ja tuskin sitten enää siinä muodossa on olemassakaan, mutta Topille se oli ikuinen, eli hän peitti sen ilmeisesti tämmöisen muurin taakse, joka oli se, että hyvä musiikki on se, mitä kansa ostaa. Ja seurasi tilastoja tarkkaan, niin teoston raportteja, vuositilityksiä, myyntilistoja. Kävi varastossa päivittäin lehtiön kanssa katsomassa, miten kotimaiset levyt liikkuu. Että se oli sitten se hänen kiitos, minkä hän sai työstään ja sen taakse hän kyllä vetäytyy, että jos yritti jotain selittää joskus joku hänelle, että kyllä tämä on hyvä, mutta kun tämä, ja paljon puhutaan, tilastot näyttää. Näin kertoi tässä Veksi Salmi, josta tuli Toivo Kärjen ystävä ja läheinen työtoveri sitten myöhemmin 60-luvulla. Ja Veksi Salmi jatkaa ystävänsä luonehdintaa. Topihan oli niin soittajana kuin säveltäjänäkin luonnon lahjakkuus ja se alku, jolloin hän on 30-luvulla tullut musiikin pariin, niin silloin hän tutki kaikki mahdolliset amerikkalaiset sovitusteoriat, sovituskirjat, sointuopit ja sitten muokkasi niistä oman tapansa. Ja 39 hän voitti tämän Melody Makerin suuren kansainvälisen kilpailun ja oli jo valmiina lähtemään passitaskussa Amerikkaan, kun tuli kutsu talvisota ja siihen jäi Amerikan matka. Mutta itse hän vähätteli omaa soittotaitoaan, eikä sitä sitten sen suuremmiten ylläpitänytkään. Sanoi aina, että hän oli maailman paras fuskaaja. Mutta tangoja ei voida sivuttaa tässäkään muistelmaosuudessa, kun puhutaan Toivo Kärjestä. Minkälainen mahtoi olla maestron itsensä mieltymys perinteiseen argentinalaiseen tangoon? Mä en ikinä tullut tuosta puhuneeksi hänen kanssaan sen kummemmin, että kyllä Topi oli yleensä kaikki mahdollisen kevyen musiikin suuntaukset mennyt läpi ja tutkinut, mutta kyllä mä luulen, että se tango, mitä Topi teki, niin se on se perussaksalaisen tangon suomalainen malli, tai se ei ole oikeastaan mistään väärin, se oli Toivo Kärjen päästä ja sovitettu. Topihan teki semmoisen elämäntyön säveltäjänä, että oikeastaan jos ajattelee nykyistä popmusiikkia, suomalaista iskelmää ja popmusiikkia, niin kyllä ne melodiakulut, niin niissä on hyvin paljon Toivo Kärkeä. Että ne on jättänyt semmoisen jäljen, että oikeastaan suomalainen kevyt musiikki on alkanut Toivo Kärjestä. Että se Malmsteen sitä ennen 30-luvulla ja meidän nämä erilaiset kuplettinikkarit, niin se oli hyvin paljon tämmöistä ruotsalaista pohjaa. Että se ei ollut suomalaista, että meillä oli venäläistä musiikkia, venäläisiä romansseja, joita laulettiin ja soitettiin, mutta ihan tämmöinen suomalainen, niin se on Topin lähtökohtana on varmaan hyvin pitkälle suomalainen kansanmusiikki ja siitä sitten Topin omat soinnutukset, jotka on sen pohjana.